Mutta pitää suoraan aiheeseen. Mennään asiaan. Ensimmäinen Ensimmäinen, a... mm. Ensimmäinen Tämä, Tämä on I. Aidot Oudot, Oudot podcast. podcast. Hei rakas kuulija, haluaisitko tukea meidän outoa höpinäämme? Mikäli näin on, tutustu Patreon-sivuumme patreon.com kautta Aidot Jakson lopussa kerromme tarkemmin. Tervetuloa tämän päiväisen jakson pariin. Tervetuloa. Mikäs meillä on tänään aiheena? tänään on kun tämä julkaistaan, niin on ensimmäinen joulukuuta. Joo, sen sen kunniaksi niin meillä on jouluisia rikoksia. <laughs> hirveän kiva. Eks sen kaikki? kunniaksi Joulu on semmoista ihanan rauhallista mm. aikaa, mutta mm. fakta on myös se että joulunakin Tehdään rikoksia. Ja jostain mä luin, että poliisit olivat sanoneet, että jouluna niin kuin, tosi paljon. Niin tehdään. Ja, ja niin... Surullista. Kyllä, kyllä. Joulurikoksia, tämmöinen true crime-tyyppinen jakso ja muutama ke juuri. kevennys. <laughs> Joo, oli, ja just oli sanomassa, sitä, että tämä on joulu true crime ja se oli se, mitä mä olin sanomassa. Sitten se hävisi multa ja sitten se tuli mieleen, kun sä sanoit, se. hyvä. Mutta meillä on <laughs> myös muutama kevennys, ettei tämä tietenkin semmoinen niin kuin, tota, kauhea. Täysi väkivaltaa. Tosi se mun, kevennyskin on väkivaltainen. Ja... No, niin, ja, tota, hyvin menee. Ensimmäinen aihe on Gianni Belvedere. Mikä oli? Gianni Pelvedere. Oliko sulla joku kohtaus? Puhui veljensä kanssa puhelimessa samalla kuin odotti Meisisin edessä on välissä Kaliforniassa. <coughs> Mitä sä naurat siellä? No, toli. Siis Mä tulin. Oon siis meisseli. edessä. Okei. Okay. Niin. Oli aikainen jouluaaton aamu vuonna 2013 ja Gianni oli tullut noutamaan puolisoaan Ilona Flinttiä, joka työskenteli siellä meisisillä. Tämä on vaikea sanoa toi meisis. Niin kun sitten kääntää se suomeksi, niin sillä, niin sitten tulee liian paljon se, Sitten tulee sit, sit, sit tulee se meisselillä. Voi opetella ääni, äh, niin siksi mä varmaan kuulen sen. Niin. on vaikea pidättää tämän Kyllä. No, yhtäkkiä kesken puhelun vieras mies lähestyi Giannia ja ampui hänet kuoliaaksi siihen paikkaan. Sitten mies varasti hänen autonsa. Hyökkäjä oli nimeltään Carlo Mercado, ja hän ajoi varastetun auton oman kotinsa luokse ja jopa täytti sen bensatankin matkalla. Sitten hän palasi takaisin Meisisille hakemaan moottoripyöräänsä, joka oli hajonnut lähettyville. Eli ilmeisesti tämän moottoripyörä oli hajonnut, ja sitten se päätti vain, minä otan ensimmäisen auton gta tyylin minkä löydän. Hm, kiva. Saavuttuaan takaisin Meisisille, Mercado kohtasi Flintin ja Giannin veljen Salin jotka olivat etsimässä kuollutta miestä. He näkivät Giannin auton, mutta tajusivat pian, että kuski ei ollut oikea. Se oli kuitenkin liian myöhäistä, sillä Mercado ampui molemmat siihen paikkaan. Poliisin pidätettyä Mercadon myöhemmin odotettiin, että syy ampumisille selviäisi, mutta Mercado ei ikinä suostunut kertomaan syytä. Oh. Eikä voitu osoittaa, että Mercado olisi tuntenut näitä uhreja. Poliisi siis epäili, että mahdollisesti syynä olisi ollut tieraivo. <rattiraivo>, rattiraivo. Niin, rattiraivo. Mutta Oikeasti. koska Mercado ei puhunut siitä, ei koskaan saatu varmaa selvyyttä. Ja tapahtuma kirjattiinkin vain randomiksi väkivallan teoksi. Eli se vaan randomisti tappoi kolme ihmistä, koska ilmeisesti se moottoripyörä hajosi ja se tartti kyytiä. Miten? Siis... Se ei ollut puhunut niille mitään, se vaan tuli ja pam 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 pam. Okei, okay, hän siis tyypillisesti yli vitutti ja sit kyllä niin. vituttaa yleensä, mut niinku aloo. Hän ilmeisesti <coughs> sitten eli semmoista oman elämän GTAta tosiaan, että... No joo, joku oli pelannut just viime ajan GTA tai mennyt sitä aaria. <laughs> siis, ihme tyyppi. Todellakin. Ihan niin, kaksi vuotta No ehkä se ei voi tiedä itsekään sitä, niin ei se voi kertoa mitään, jos se ei itsekään. Sitten on vaan se itse niin. Tai sitten se, se on, niin kova tyyppi, että se ei selittää. hän on äijä. Hän on moottoripyöräilijä. <coughs> Jos oli joku jengiläinen. <coughs> niin joo. Sitä tässä ei mainita. Niin joo, että se on niin, niin. Voi elämä. ei tästä kovin kauan 2013. Joo, 10 vuotta. No, huh, huh. Melko tuore tapahtuma. hän on siis vain seonnut. Hän on vaan hän seonut. vain seonnut. Päässä pimahtaa. Kyllä ymmärrän, mutta ei nyt ihan noin paljon ymmärrystä riitä, että ymmärtäisi noin kamalan teon. Mm. Turhaan tuli kolme uhria. Kyllä, kyllä. Ihan käsittämätöntä. Huhhuh. Pientä semmoista vihanhallintaongelmaa ongelmaa selvästi, että vähän niin kuin tulee mieleen rankka päiväelokuva, missä päähahmola kilahtaa oikein huolella. Jep. No nyt ollaan vähän lähemmäs tänne kotoa. Mitäs että... kotomaassa? Kotomaassa. Tämä on itse asiassa tapahtunut 2021 tota, jouluna. Mutta on totta kai, kun on Hyvä, mm -hmm. hyvä, hyvin alkoi tämä. No, Toijalan jouluyöstä paljastui järkyttävä rikos. Hmm. Murhaaja lähetti snuff-viesti. Kiva. Tuolloin paikallinen mies löydettiin kotoaan kuolena henkirikoksen uhrina. Sytytty mies on 35-vuotias äijä, joka on kuitenkin myöntänyt tappaneensa uhrin, mutta nur murhanimikkeen hän kiistää. Haastehakemuksen äh, ilmenee, että syyttäjän mukaan 35-vuotias on tappanut uhrinsa vakaasti harkiten sekä erityisen raalla ja julmalla tavalla, joten kyseessä on murha. Hmm. Miksi et sä vaan myönnä sitä ensinnäkin? et niin. Sit sä vaan. No, Haluat halu, nii, just niin. Mies oli lähettänyt ennen tekoa tuttavalleen viestejä liittyen Snuff-elokuvaan. Snuffilla tarkoitetaan elokuvia, joissa näytetään ihmistä. Ihmisten surmaamista ja kidutusta todellisuudessa. Ilmiö sai alkuunsa Yhdysvalloissa 70-luvulla. Hmm. Miksi? Niinpä. Okay. Tämä mies oli antanut ymmärtää, että kyseinen Snuff-elokuva tulisi suorana uhrin kotoa ja että siinä näyttäisi syytetyn seurassa olleen henkilön kuolema. Niin kuin. Joo. No noin 6-7 tuntia viestien lähettämisen jälkeen 35-vuotias oli löytänyt... Oota, ei pysty. Noin, noin 6-7 tuntia viestien lähettämisen jälkeen tämä 35-vuotias oli lyönyt vahvasti päihtynyttä uhria sahateräisellä veitsellä kaulaan jarin ja rintakehään. Iskuja oli seitsemän ja uhri oli puolustuskyvyttömässä tilassa. Eli miten sä, mi, miten sä on millään tavalla miksikään tapauks? Mm. No niin, pahenee. Mies kuvasi verilöylystä kolme videota, joista yhden hän lähetti viestillä tuttavalleen. No just. Syhteen mukaan mies ei jättänyt uhrian rauhaan tämän kuolemankaan jälkeen, vaan käsitteli ruumista pahennusta herättävällä tavalla. Hän kosketteli ruumiin kasvoja samalla, kun kuvaili tekoa videolle. Näiltä osin syyttäjä katso miehen syyllistyneen hautarauhan rikkomiseen. Niin, oh. <laughs> eli siis, jos sä rupeat tekemään tuommoista, niin se on melkein sama asia. Että se ei tarkoita vaan sitä, mm. että niin sä jonnekin haudalle, vaan siis, koska Näköjään. hän on jo levossa. Mm. Taikasairaasta Aika sairasta meinkin. No, tämä mies myöntää tappanensa uhrin ja lähettäneensä niin kuin viestejä. Hän myös tunnustaa hautarauhan rikkomisen, mihin mm -hmm. mukaan hänellä ei kuitenkaan ollut tarkoitus toimia viesteissä kuvaamallaan tavalla, vaan hän sai idean lukiessaan niitä myöhemmin uudestaan. Syytetty kiistää, että hänellä olisi ollut varsinaista suunnitelmaa tekoa. Ahaa. Okay. mukaan mukaansa teko ei myöskään ollut erityisen raasta julmasti tehty. Miten niin, niin. Tämä ei ole yhtään raakaa. Joo, ei ole. Eikä mitenkään sairasta ollut. Joo, ei mitenkään. Ei, ei, ei. Oli ihan semmoista lepposaa pientä puukottelua kaulaa. Oh Okei, okay, no, tämä mies, joka vastaanotti nämä 35-vuotiaan viestit, joutui syytteeseen törkeästä rikoksen ilmoittamatta jättämisestä hyvä. Kyllä. Koska siitä pitää ilmoittaa saman tien, jos sä saat tuommoista, se on normaali, se on mm. normaali sun tekstiviesti. Ei tää Suomessa pyöri mitään semmoisia superhulluja koko ajan pyörimässä, joka lähettää sulle viestejä. Ja tää on ihan hirveetä, että tää on tapahtunut Suomessa. Mm. Se siis, ei ylipäätään missään, mutta siis sille jotenkin tosi käsittämätöntä, että tää on tapahtunut Suomessa. Et joku on nyt hullu. No niinpä. No, tässä on kuitenkin tota, Puhuttu, että hän olisi voinut estää teon, jos olisi ilmoit, niin kuin ilmoittanut ajoissa niin kuin viranomaisille. Siis eikö se siis tämän... Tämän... Niin siis tämä mies, joka niin kuin, sai nämä viestit. Niin mutta eikö se saanut viestit vasta sen murhan jälkeen? Niin. No, tai ilmeisesti delmarin. se on kuvannut niitä samaan aikaan, mutta mä en vaan mieti, että miten se olisi. Niin kuin... Vai onko se ensin saanut siis viestejä siitä, mitä se aikoo tehdä, se tyyppi? Ja sitten sit sen jälkeen se on lähtenyt videota siitä, että mitä se teki. No, en mä... Ehkä se on niin päin, en tiedä. No ihan se kuinka, missä vaiheessa tahansa se ei ole ilmoittanut mitään. Mä en usko, että se olisi voinut estää mitään, mm. koska se ei ole siellä ja se on koko ajan tehnyt jotain. Niinpä. No ja sitten totta kai se sanoo, että se on ollut päihtynyt, kun se sai ne viestit. Ja... Tietenkin. Mutta lain mukaan mm. humala ei riitä syksy. Ha, niin, ja kertoo olevansa nukkumassa, kun se tapahtui. Joo. Mutta ainakin se sai tuomioon siitä, että ei kertonut sitä asiaa. Mutta kun en oikein tiedä, että onko tuo sitten niin kuin... Silleen, että onko totta vai ei. Mut siis, niin, se, että niin. tämä, siis, miten sä voit myöntää tai väittää, että se ei ole mitenkään tarkoituksella tehty. Sä kuvaat sitä videota, sä oot lähettänyt sille videoita mm, jo mm. monta tuntia aikaisemmin. Niinpä, niinpä. Sä, sä oot mennyt toisen luokse, joka on ollut humalassa, täysin kyvytön tekemään mitään, ja sä vaan leikit siellä. Kyllä, Et ihan sairasta. Miten sä voit väittää, että toi ei ole niin kuin murha? Niin, no se on. sehän on ihan selkeä murha. Ei, se ei se voi niin... olla tapoksi, ja ei onneksi sitä ei, niin... ei myöskään tapoksi laitettu. No, luojan kiitos. Mutta siis se, että ja sai niin kuin oikeutta tämä mies, joka nyt oli uhri, mutta siis se, mm. että... Huhu, oikeesti. Mitä tässä maailmassa niinku tapahtuu? Joo, sairasta. Ja mä en siis ollut kuullut tuota... En mäkään kuullut niin tuosta aikaisemmin. aikaisemmin. Mä, mä olin itse asiassa vähän silleen, että... Koska se on tapahtunut 2021 jouluna. Mutta siis niin kuin, Tästä ei kuitenkaan niin kauan aikaa. Mm. Et tavallaan mm. mä ajattelin, että jos mä olisin niinkun muistanut sen. Mutta ei tuli jotenkin... Mä, mä en ole, Kai mä nyt vähän niin kuin, on välttelyuutisia, mutta se, että mm. kyllä mä luulen, että mä niinku jotenkin kuullut. Tosta. Niin, no ei sitä ole, en mutta... mäkään ole kuullut tuosta, sitä ei vaan ole mainittu. No, ei voi mitään, mutta kuitenkin murha, mikä murha? Se on niin kuin mm. siis sanokaa, mun sanonne murha. Aamen. Kyllä. Joo. Mulla olisi täällä seuraavaksi Ortegan perhe. On tehty paljon B-luokan kauhuelokuvia, jotka tapahtuvat jouluna ja murhaajana on joulupukin asussa. Mutta sehän on vain fiktiota, eikö niin? Yleensä kyllä. Niin. Yleensä kyllä, mutta valitettavasti ei tässä tapauksessa. 24. joulukuuta 2018, Kovina, Kalifornia. Ortegan perhe istuu joulupöydässä viettämässä jouluaattoillallista ja nauttimassa perheen yhteisestä ajasta. Juuri silloin paikalle saapuu Bruce Pardo, Sylvia Ortegan ex-mies. Mies on pukeutuneena joulupukin asuun. Hän alkaa välittömästi ampua juhlapöydän henkilöitä usealla aseella yhtä aikaa. Ja kun hän oli saanut kaikki ammuttua, hän vielä poltti koko talon itse tehdyllä liekin heittimellä edelleen joulupukin asussa. Kaikki yhdeksän Ortekan perheen jäsentä mukaan lukien Pardon ex-vaimo kuolivat ammuskeluun tai tulipalossa. Pardo itse riisti oman henkensä veljensä luona tunteja myöhemmin. Mitä? Eli tämmönen murhaava Oho. murhaava joulupukki sitten. Siis, että mitä? O, siis, Ihan järkyttävää. Kyllä. Niin, onko toi silleen, että jos mä en saa, niin kukaan mukaan ei saa? Ilmeisesti. Ja sitten se on vaan tullut sinne taloon, ampunut jollain, ties millä aseella, sitä ei tässä mainittu, mutta käyttänyt kumminkin useita asetta yhtä aikaa. Hä ihme GTA-meininki, eli vaan ammutaan ihan hulluna kaikki hengiltä ja sitten vaan kaivataan jostain selästä liekiheitin ja poltetaan koko mesta. Ja oh. just se, että sä oot asussa, eli mikä on niin ollut, miksi se joulupukin asuu? No varmaan siksi, että sitä ei tunnista, mutta jos sä joka tapauksessa teet... Niin, niin kun... en mä usko, että se tunnistaa, liittyy sit... asiaa. Musta jotenkin se, se on jotenkin, kun se on valinnut ton päivän, niin se on Mut tavallaan sen. se, että, että, se pääsee helpommin ehkä sisälle joulupukille. Tai jotain, että no, jos niitä olisi pitänyt tilata joulupukki. Niin, voi ja olla. Ja on pukki. nyt se mukamassa tilattu joulupukki. Jotenkin mm. se on saanut jotain selville, koska joulupukki on jotenkin helpoin niin kuin jouluaattona. Mm. Voisi olla. Voi olla. Mutta sairasta. Niin mm -hmm. ihan pikkasenko. Siis niinku... Kuin... Ja tässä taas näkee, että miksi, miksi on hyvä, että meillä ei ole silleen hirveästi aseita. Joo, mä oon ihan tyytyväinen. Siis koska, jos tuon koko ajan pyörii, se joutuisi niin kuin ase käsilaukussa, niin... Mm. Mä tiedän, että totta kai niin elämässä voi tapahtua mitä tahansa, se, että voi ihan kaikkea tietenkään se että ennakoi, että sä pystyy arvaamaan, mitä seuraava tapahtuu, tai seuraavan tunnin päästä välttämättä, mutta siis se, että niin kuin, en mä halua mennä tuo kadulla miettiä asiaa. Niin, tää just. Tai ylipäätään kotona. En mä halua miettiä, että kuka seuraavaksi tulee tosta. Mm. Ja onneksi on niin kuin summerit. Joo, onneksi. Se, että mä en vastaisi todellakaan, jos, ei, niin kuin, jos mä en tiedä, kuka sieltä tulee. Niin, ja meillä on aika tuhdit ovet Joo. asunnoissa. Että näihin ei niin helposti tulla sisään. Joo. Kuin noissa monissa amerikkalaisissa. Huh, onpas aika rankkaa. Joo, ei ole mitään kevytmielistä joulutarinaa meillä nyt tässä <coughs> Joo, ei. Vaikka... Toi on niin, siis jotenkin niin puff. Mm. Jotenkin tosi iso. Ja hän, hän on miettinyt tämän tarkasti. Ihan varmasti oli tarkkaa suunnitelma. Itse tehdyllä mm. hei. Kyllä. Uh -huh. No, ei saisi sanoa näin, koska ei tietenkään halua, että niin kellekään tapahtuu mitään, mutta sentään teki itselleen jotain, koska... Siis, tää on paha, siis, tavallaan ärsyttävää niin kuin sanoa tälleen, mutta niin jos sä nyt teet muille tommosen teon, niin mm. sä ansaitset mun mielestä näin samaa. Niin, no mutta tavallaan se mu nyt niin kuin pakeni, <laughs> pakeni, sitä tuomiota tuolla. Niin, no niin, tavallaan sekin, että se ei ole rangaistusta vastaan, mm. mutta sitten samalla tavallaan otti. Ja sitten tavallaan, en tiedä. Mm. Että riippuu, että jos se ollut automaattisesti se tuomio, niin teet sen itse niin. vai itse, niin... Voi se olla, että sen ei ollut tarkoitus tappaa itteensä, mutta sitten kun se oli puhunut veljensä kanssa, niin sitten sille oli tullut tunnon tuskia ja mm. sitten se oli niin kuin ampunut itteensä tai jotain. No, Huhhuh. Kauhean. Joo. Oi kauhea. No joo, eikö toi ollut 2018? Joo, aika tuore juttu. Nämä on monet no, mulla aika tuoreita. Mullakin. Niin Mutta mut, tota, tämä on myös tapahtunut jouluna 2018 Helsingissä. mm -hmm. äh, joka järkytti koko Suomea. Äh, silloin joulun pyhinä tietoon oli tullut pienen lapsen kuoleman tapaus, joka pyhyt, puhutti ympäri maata ja aiheutti surua totta kai. Mm -hmm. Veriteko tapahtui jouluaaton iltana Helsingin arviarannassa. rannassa Kerostalossa asuva perheen jouluvieraaksi oli saapunut 37-vuotias Eno, joka surmasi julmasti 7-vuotiaan sisaren poikansa. Sairasta. Eno todettiin myöhemmin syyn takeettomaksi mm -hmm. ja hänet siirrettiin psykiatrisen hoitoon. No Tämä oikeudenkäynti käytiin suljetuin ovin, koska siinä kun tuli paljon arkaluontoista, niinku perheen sisäisiä asioita, mitä ei sitten muille mm. tietoon mitäliä. No, mm. syytettyä enoa ei edes kuultu oikeudenkäynnissä. Ha. Miehen asianajana mukaan hänen miestään ei ollut, tarpeeksi, ei ollut, tarpeellista kuulla, koska mies ei muista varsinaisesti teosta mitään. Okei. Okay. Niin varmaan. Just kätevä muistimenetys. Niin just sopivasti tuli. Mm. sori, mä en tätä. Mielentilatutkimuksen mukaan hänet on todettu syyntakeettomaksi, ja jos teko on tehty jonkinlaisessa mielenhäiriössä, eikä siitä ole muistikuvia, niin häntä ei ole silloin tarpeellista kuulla, okay. sanoo tämä, tämä asianajaja. No, kuitenkin tämä oikeus totesi miehen syylliseksi luokkalaisen pojan murhaan, mutta syyntakeettomana hänet jätettiin tuo, tuomitsematta ranga rangaistukseen. <tuh> niin miten sä voit... Mä, en, mä en niin jotenkin... Miten sä yhtäkkiä... Niin kuin... sä unohat kaiken? Mm. No, no. Et sä ole... Miten sä unohat tommosen? Niin, mutta toisaalta jos, jos se ei ole niin kuin ollut silloin järjissään, kun se on tehnyt se. Jos sillä on joku skitsofrenia tai joku muu semmoinen, mikä aiheuttaa, että se on niin kuin ollut jonkunlaisen niin kuin syyntakeettomassa tilassa. Että se ei ole niin kuin ollut tavallaan itse puikoissa. Niin, no. Tai ehkä sillä on vain niin vintti pimentynyt ja seuraavaksi, kun se tajuaa taas asioista, niin se huomaa, että se muksu on kuollut. Voisi niin no siis se olla jotain semmoista. Uurin perhe on, on niinku muuttanut pois siitä sitten samana keväänä, siitä talosta. Joo. Ja naapurin mukaan naapurustossa on pystynyt koko ajan kunnioitus niitä niinku, kohtaan joka on tosi mm. hyvä. Joo. Ja tota, myöhemmin keväällä naapurit oli istuttanut puun pihalle että pojan muistoksi. Mikä sinun maksattaa päässä, että tapat lapsen? Niin, mä en tiedä, mutta siis ilmeisesti ihmisillä vaan naksahtaa välillä päässä. No, niin, että maksaa. ei niin kuin ole mitään tolkkua. Ja toisaalta sitten taas toinenkin, niin kuin ihminen on aika helppo, varsinkin lapsi, niin. On sit loppujen lopuksi tosi heiveröinen, sitä tarkoittaa, että aika pienellä voi vahingossa sitten tappaa toisen. Niin, no se on kyllä ihan totta. Aika. Ei tarvitse kauaa kuristaa tai, tai just se yksi lyönti voi olla tappava, niin, niin ei se tarvitse muuta kuin tönästä se niin, että se lyö päänsä johonkin. tai. Kyllä. Koska tuossa ei tarkemmin kerrota, niin tämä on pelkkää arvailua, mutta just se, että voihan se olla, että on tullut semmoinen hetkellinen, vaikka, vaikka se on kestänyt vaikka vain 15 sekuntia semmoinen mm. pimento siellä päässä ja sitten sillä aikaa. Mutta niin... ei se tarvii sen kauempaa. Se niin. niin niin. ja pystyt... sitten jos, jos niin. sillä on jotain kehityshäiriötä tai jotain muuta sillä ei olla, niin... To... Kuitenkin silleen, että jos se itsellä on, niin kuin, tuo, totta kai on niin kuin, mielenterveysongelmia, ei siinä mitään, mutta tuota, se vaan, että ei ole noin, ei, ei pääse tuommoiseen. Niin mm. mä oon ennenkin sanonut, kun ei pääse tommoseen, mä en ymmärrä sen takia, mikä sen saa aiheuttaa tavallaan, koska mikä niin kuin aiheuttaa sen, että sä pystyt tekemään jotain tuollaista. Niin, niin. Sitä ei vaan voi tajuta. Sitä ei tajua jinku, itse, eikä välttämättä tajua hän itsekään. Ei, en en usko, että taju. Pekkaan, että ei, ei ymmärrä. Hoho, no. Et toi oli vähän surullinen tapaus senkin takia, just, että, että koska siinä on syyn takia, Tappaja, niin, niin se, että se on aina sit kurja, jos se on ollut niin kuin joku hallitsematon teko. että Se ei ole, se ei ole tosiaan niin kuin tarkoittanut tehdä sitä. Mm, totta. Ni, niin se on, se on tosi harmi. Siis ainahan kaikki on tietenkin kurja ja harmi, että joku kuolee, mutta siis just vielä että tässä on niin kuin ekstrana se, että se ei johtunut siitä, että toinen oli paha, vaan toinen vaan jotenkin kilahti. Kyllä. Joo. No mutta jotenkin jo, te naapureiden ele on niin, tosi, tosi, iso, vaikka mm. ne muutti niin pois, mm. niin joka tapauksessa, niin on niin kuin, että niitä oli haastateltu vielä vuosi myöhemmin tai jotain tuommoista, niin ne oli niin kuin, että siellä on niin kuin muistettu sitä. Niin, se niin. On ollut vissi, hieno niin. ele. On, tosi hieno ele. Kyllähän tuommoinen lapsen kuolema aina niin jättää jälkeensä ympäristöä. Kyllä se on, pitää pistää. Ja varsinkin, jos se on väkivaltaisesti, niin... Kyllä. Minulla no olisi tämmöinen vähän hankalasti sanottu aihe kuin Silvestre Diaz Hernandez. No niin, jaksa ja puhut. tämmöinen joku latino no jo, taustainen. en tiedä että saa tarkemmin tässä ei sanota, mutta opiskelijoiden voi olla vaikea löytää asuntoa ja vaikka läheiset haluavat auttaa, niin aina ei vaan ole mahdollista auttaa. Tämä koski juuri 18-vuotiaasta Alexis Valdesia joulupäivänä vuonna 2013. Valdes oli asunut hänen tätinsä ja tädin poikaystävän Silvestre Dias luona. Valdes sai asua heidän luonaan niin kauan, kun hän pysyisi koulussa ja tekisi töitä ja auttaisi laskujen kanssa. Ihan reilu diili. Ihan reilu. Meillä on ihan sama, että meillä kun maksetaan vähän, <laughs> meillä oli vähän niin kuin vuokra meidän huoneessa. Niin me niin kuin joku 150 äitille vuokraa, me opeteltiin niin kuin maksamaan sitä, että reilu, reilu diili. Vaikka... Reilu diili. diili. Mä muistan sen, että mulle kun sanottiin, että sä voisit ruveta kyllä vähitellen maksaa vuokraa, niin mä olisin, että selvä, muutan pois. Aha! <laughs> Okei. Okay. No, minun mielestä kyllä. Jaa. Minä muutin sitten saman tien pois ja rupesin maksaa vuokraa, mutta en heille. No niin, just. No, mutta tämä tarina nyt ei mennyt ihan niin hyvin. Tässä on. Jatkuu niin, että. Mutta jossain vaiheessa Valdes lopetti koulun sekä työnsä eikä hoitanut omaa osuuttaan tästä sopimuksesta. Hmm. Hänen tätinsä sekä tämän poikaystävä päättivät pyytää häntä muuttamaan muualle. Se oli kurja aika lähteä muuttamaan, sillä oli joulu ja Valdes otti sen erittäin vakavasti, ainakin päätellen siitä, mitä seuraavaksi tapahtui. Valdes joutui sanaharkkaan tätinsä poikaystävän kanssa ja pian asiat saivat väkivaltaisen käänteen. Pihoissaan Valdes tappoi Dias Hernandezin pasaralla. Hyvi. Sitten silpoi hänen ruumiinsa irrottaen kaikki jäsenet ja sen jälkeen irroitti vielä miehen pään. Samalla myöskin tuhosi miehen kasvot. Mitä? Sitten hän jätti miehen irroitetun pään tätinsä vuoteeseen lahjaksi tädilleen. Mitä? Yäke tosissa syi. No, poliisin yy. saavuttua paikalle peren peittämä Valdes myönsi heti murhan ja kertoi, mitä oli tehnyt. Myöhemmin Valdes on kertonut, että olisi tappanut myös tätinsä, jos täti olisi ollut silloin kotona. Ha -ha. Eli siinäkin oli nyt sitten niin kuin aivan totaalinen raivoja en sitten tiedä, mikä tuossa, niinku, sitä aina miettii, että mikä noissa niinku, palotteluissa on se niinku, motiivi. Että onko se niinku, alun perin se on niinku, tappanut sen, mm. seuraavaksi se on sitten tajunnut, että ei hemmetti, tässä on tämmöinen iso mötkäle nyt, mitä mä tälle teen. se on ruvennut sitä, että se saisi sen raahattua ne irtojäsenet muualle, ja onko se sitten tajunnut, että ei tässä ole mitään mahdollisuutta. Että jäänpä odottelemaan poliisia. Niin, vai, sille... vai, niin kuin mitä? vai, onko se vaan niin, kuin niin, raivovallassa, että vaikka se tyyppi on kuollut, niin se ei edes huomaa, että se on kuollut. Ja se vain jatkaa sitä niin kuin pahoinpitelyä. Niin kuin. Ja sitten toi, että se irrottaa pään ja jättää se sinne vuoteeseen lahjaksi, niin se on vähän niin kuin, tuota, se ainakin kuulostaa just siltä, että, että, sä, että sä haluat niin kuin näyttää sille tädille, että mä oon nyt tosi vihainen siitä, että sä teit väärin ja heitit mut ulos tässä niin, kosto. Oikein... Vähä, vähän, ylimitottu kosto kyllä, mutta Vähä. kosto kuitenkin. Mutta jotenkin niinku... En mä, siis, musta tuntuu, että se on vain jotenkin silleen, tota, no nyt mulla sanat. Ei mitään, Onkäsin sanani. Noniin, hyvä. Mut joillakin on niinku se vihanhallinta on täysin niinku epähallinnassa, niin. että sitten vaan raivostuu. Siis, niin, koska niin Miten ei saa nyt sanoja ulos? Oikeasti. Mä en vaan niin kuin, osaa puhua hmm. tänään mitään. Halo. Joo, mutta siis ei, ei voi niinku ymmärtää, että siis kun joillain se menee silleen niinku nollasataa, sataa, niin. joillain se on semmoista kiukkuun nollasataa, terveisin hmm. käsi pystyy täällä, mm. minä. Mutta se, että että raivostuu niin valtavan paljon niin kuin silleen, niin, niin. niin, jos ei sitä vaan osaa hallita tai pitää kurissa sitä sun vihaa, niin kyllä se aika äkkiä niin menee tohon, voi mennä tuohon tilaan. Mutta niin. no, just se, että kun sulla on se möhkäle siinä, miksi sitä kutsuisi juuri, mm -hmm. niin, tota, niin ei se varmaan ole, mitä sä sille teet? Niinpä, ei, niinpä. Et sä voi nyt sitä yhtäkkiä aika raaha pitkin katuja tuolla niin kuin... Niin. Ja se, se on niin kuin jännä, että niin kuin monissa tapauksissa ne on palotellut just kuoleman jälkeen sen takia, että se ruumi saadaan piilotettua helpommin tai hävitettyä. Niin, niin, no se, niin, niin, niin kuin jännä on se... just se, että, että on niin kuin tyyppejä, jotka ajattelee niin rationaalisesti, että ne vaan sitten vaan sen palasiksi, koska se on helpompi. Ja se niin kuin tulee mieleen, että miettiikö tuommoiset tyypit siinä vaiheessa, kun ne tekee sitä, ettei helvetti taas sairasta. Niin. Vai niin. jatkaako ne vaan se, että uh, siisti, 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 silputaan, silputaan, silputaan? Niin. niin. Mä veikkaan, että useimmin ne tyypit miettii, että on sairasta ja en haluaisi tehdä tätä, mutta on pakko. Koska se on jo kuollut. Ja se niin, että et mä oon jo kusessa niin. tässä tilanteessa. Niin. Että miten mä niin että en mä oikein tälle voi mitään. Niin, et... mä veikkaan, että isommalla osalla on se. Vaikka varmasti on niitäkin, jotka nauttii sit siitä silpoamisestakin ja, ja sitten niin, kuulee niitä, että ketkä syö niitä ja mm. niin, syöttää jollekin niin eläimiä tai hyi. Niin, tai, tai jopa ihmisillä. Niin, niin, siis se just, että kun ne syöttää niitä mm. jollekin, niin se on ihan sairasta. Siis, mä, siis tavallaan niin ajateltuna niin saa hävitettyä nopeammin. Siis totta kai sen voi niin ajatella niin, mutta se ei... Äh, yök mm. Mä en vaan tajuu, ei, et se voi olla yhtäkkiä silleen, että eh, ihan sama, mä jatkan tää tai siis, ei, kun ei tee tota itse, niin sitä ei vaan ymmärrä. Sitä ei varmaan koskaan tule ymmärtämään. Niin, niin ei, sitä, se, se, vaatii aika paljon, että pystyy ymmärtämään. Kyllä. Mutta ihmeisesti se on, motiivi varmaan se, että piilottaa sen. Mutta yksi tossa oli just se, että miksi sä viet sen pään, sen. Mm -hmm. Niin musta tuntuu siis kans, se on että... ainoa, mitä mä, niinku, mitä mä, niinku, tavallaan jos miettii, että valottelee sen näin, mm. Niin tavallaan, ootko sä niinku yhtäkkiä hausseja, niinku okei, mä en tästä eroon muuten, palottelen tän. Mut hei, vitsi se voi tulla kuningasidea. Mä otan tämän pään. Niin, mut siinä sitten jotenkin semmoiseen niin, niin psykoottiseen tilaan tavallaan, että sä oot silpunut sen tyypin. Ja sitten sä tajut, että et sä saa silti niitä silppujakaan minkään. Sä oot vaan sellat, fuck it. No mä sit viimeisillä tekoina vaikka vien vielä, vielä tai läppänä tohon sänkyyn ton pää, kun se nyt tossa on tollaan. Apua. Et että haistakaa vittu maailma. Sitten, et, kun... et, ei enää kiinnosta. Sit jää se vaan siellä sängyllä istuja odottamaan. Päät niin. No, mutta jos saat leikannut sen pään, niin miksi se voi kantaa sitä? Joo, mut mutta miksi niin, kun... niin Se on yök. Niin. Öö. Öö. Kaikkea sitä kuulee. Kyllä on sitä maailmaa ihan sit ajattele, kun se haterin. on siellä vaan istunut odottelemassa poliisiin. Sitten on varmaan lähtenyt niin paljon meteliä, että joku on sit soittanut poliisi. Mut todennäköisesti. Huhhuh. Tai joku on voinut kyllä nähdä jostain, niin. jostain pienenkin määrän. Niin sekin e voi olla. Ikkunasta tai jostain, ei sitä voi koskaan tietää. Niin. Se, että ei, se, ei sekään tiedä, että kuka se on. Mm. Et jos sinne vaan tulee yhtäkkiä poliisi. No huhu, Okei, okay, no mennäänkö uh, about tiaralla 24 vuotta taaksepäin. No mennäänpäs. Kuopioon. Ahaa, kuopioon. Kuopion on Riistavedellä tapahtui joulukuussa joulukuun 16. Kuopi Kuopion bla bla. Kuopi Kuopion Riistavedellä vedellä. Kuopion Riistavedellä tapahtuu joulukuun 16 päivänä päivän iltana 1999. Erityisen traaginen henkirikos. Kun 15-vuotias poika tappoi 10-vuotiaan pikkuveljensä perheen kodissa. Oi. Hm. Kotona oli tapahtuma aikaan myös kaksi muuta lasta, mutta vanhemmat eivät olleet paikalla. Isä oli teon aikaan pihatöissä. Ja siis sä oot ollut Himas. Niin, niin kuin tyyliin, mutta ulkopuolella. Huh -huh. Kiva. No, Henkilökoksen jälkeen tämä tekijä pakeni paikalta. Mutta hänet tavoitettiin myöhään samana iltana. Hänet vietiin hoitoon niemen sairaalaan. Mm -hmm. Pojan perheelle, perheelle tapahtunut oli valtava järkytys. No totta kai, A, jos sun lapset... Tavalla meni kaksi lasta niin, kerralla. Niin. Poikaa epäiltiin nuorena henkilön tehdystä murhasta, mutta syyttäjä päätyi syyttämään häntä nuorena henkilönä tehdystä taposta. Mm -hmm. Pojalle tehtiin myös mielentila-tutkimus, jossa todettiin, että hän oli tekohetkellä syyntakeeton. Okei. Okay. Oikeus jättikin pojan syyntakeettomana tuomitsematta rangaistukseen. Henkirikos oli tapahtunut riidan päätteeksi, Noin. mutta tapauksesta ei tiedetä niin kuin enempää, koska juttu on taas käsitelty suljetun kuviin. Niin. Ja kaikki asiakirjat ja kaikki tämmöiset on salattu. Ja... Huhhuh. Ja, niin kuin... Otas hetki. Niin. Nämä asiakirjat on siis salattu ensin niin kuin 80 vuodeksi, mutta sitä on vielä pidetty, pidennetty 60 vuodeksi, eli tästä ei niin kuin kauheasti tule sen enempää varmaan tietoa, no. mutta voin sanoa, että kun, tulee kun totta kai kun sisaruksia omistan, Oikea ihana Ihanat veljet. Mutta mm -hmm. siis se, että ne riidat on ollut... Meillä on ollut kanssa tosi isoja riitoja, siis tosi, mm -hmm. tosi valtavia mm -hmm. riitoja ja kaikkea. et tavallaan se on voinut olla myös puoliksi pahinko, vaikka mm -hmm. myös silleen, niin että jos silloin on ollut jotain nopeaa. Se on, se on just mennyt silleen 0-100. 15 just... tosi nuori. Ja, ja ton ikäisenä just, niin ei välttämättä hallitse yhtään. Ei, niin Sä et hallitse sitä kehoa, sun pitää tulla, mm. sä et tunne sun kehoa niin paljon vielä 15-vuotiaana. Mm. Sä et niinku tavallaan ymmärrä kaikkea. Sä et mm. ehkä ymmärrä sun mieltäskään niin paljon, mm. paljon vielä 15-vuotiaana. Siis ihan hirveetä. Ja, mm. mm. ja varmasti on hänellekin niinku, hirveetä. Ja varmasti on, jos mietitään nykypäivää, niin varmasti on niinku ihan... Hänelle ja vanhemmille ja kaikille läheisille. Niin... Kyllä, Ei, eihän hän niinku en usko, että hän nyt olisi silleen, että hän ei katuista tekoa. Musta tuntuu, mm. että se tosi paljon. Se on ollut Totta niin kai. nuori. Kyllä. Tehtävä. Ja varmasti ollut vahinko. En mm. usko, että on ollut tahallinen teko. Mutta voin, voin, niin kuin... Tota... Siis kun ne riidat on yleensä niin valtavia perheen siis, mm. Mm. kesken. Mä voin Piedän. siis olla noutu mun pikkuveljen kanssa. Siis ihan niin kuin, mä muistan meidän ihan viimeisimmän hirveimmän riidan joka oli molemmille siis, ne oli niitä aikoja ennen kuin mä muutin pois äidin luota. Meillä oli tosi isoja riitoja, mutta se kerran, me ollaan tosi siis oikeasti niin kun, oltu ja huudettu ihan naamat vastakkain, niin täysiä kuin voi vaan. Ja kerrottiin niin kun, ihan maasta taivaan, se käytiin aika pahojakin asioita läpi, koska ei vaan niin kun, jaksanut. me oltiin niin poikki toisi me tapeltiin tosi paljon siinä vaiheessa. Ja, mutta niin sitten me, mutta sit, me ollaan niin kun, me rakastetaan toisimme tosi, tosi, tosi paljon. Ja me ollaan, pidetään yhteyttä paljon ja tälleen, vaikka me nyt ihan keskenään perheryhmissä viestitellään. Mutta sille, että ei me oikeasti tulisi mitään mieleenkään, et satuttaa toista. Totta kai ne riidat on isoi. Lawsonien perhe. 25. joulukuuta 1929. Tämä on vähän vanhempi tarina. Ai vähän vanhempi, okei. Okay pohjois karoneinassa Lawsonien perhe viettää rauhallista joulua kotonaan. Maanviljelijänä työskentelevä Charlie sekä hänen vaimonsa olivat yhdessä saaneet tarpeeksi rahaa kasaan, että lamasta huolimatta he olivat voineet ostaa uudet vaatteet itselleen sekä kaikille seitsemälle lapselleen. Oi, oho, seitsemän lasta. Joo. Mä <coughs> <coughs> Uusissa vaatteissa Perheestä oli otettu vielä jouluiden yhteiskuva, joka tuohon aikaan tietenkin oli ammattilaisen ottama studiossa. Sitten jotakin meni pahoin pieleen. Tutkijoilla ei ole käsitystä siitä, mistä seuraavat tapahtumat oikein johtuivat. Perhe oli juuri tulossa lasten tädin ja sedän luota, kun Charlie yhtäkkiä ampuu kaksi nuorinta tytärtään pihalle. Tämän jälkeen hän suuntaa asensa kohti vaimoaan, joka istuu talon kuistilla ja ampuu hänet siihen paikkaan. Sitten Charlie astelee sisälle ja ampuu vanhimman tyttärensä sekä kaksi nuorempaa poikaansa. Ja lopulta tappaa myös pienen neljä kuukautta vanhan vauvansa. Tämän jälkeen Charlie menee metsään ja riistää oman henkensä. Laskit juuri oikein. Lawson tappoi vain kuusi lapsistaan. Jostakin yhtä mystisestä syystä Charlie lähetti vanhimman poikansa Arthurin käymään kaupassa juuri ennen kuin alkoi tappaa muuta perhettä. Mitään syytä tälle murhalle ei koskaan löytynyt, eikä myöskään syytä, miksi Arthur säästettiin. Huhun mukaan Charlie oli hyväksi käyttänyt vanhinta tytärtään Marieta, ja hän olisi ollut raskaana isälleen. Apua. Estääkseen tämän häpeän ja syyllisyyden paljastumista Charlie olisi tappanut perheensä ja itsensä. Tätä ei kuitenkaan koskaan voitu todistaa, eikä Maria ruuminavauksen mukaan ollut raskaana. Aha. Eli melko hurja hurja uh -huh. joulutapahtuma. Isä tappaa uh -huh. koko perheensä, paitsi jostain syystä vanhimman poikansa jättää henki. Mietin vaan, että haluatko se, että joku suku jatkuu tai jotain, että se jättää sen, per, niin. Niin kuin sen vai... Niin ja se, että, että, se, että se, tässä ei kerrota niiden lasten ikää, muiden lasten ikää kuin sen pienimmän, että olisiko se ollut ajatellut ehkä niin, että Arturo on ainut sen ikäinen, että se pärjää yksin. Totta. Ehkä. Tai sitten mulle tuli semmoinen Mieleen, että mitä jos syypää ei ollutkaan se isä, vaan se Arthur. Ja Se Arthur väitti väittikään olla kaupassa isän käskystä murhan aikana. Mutta oikeasti se onkin murhannut koko perheen, myös sen isänsä. Ja saanut sen näyttää vain itse murhalta sitten. Miten se, se on vienyt, vienyt sen sinne mettää? No miten se... No, no, jos se on esimerkiksi juossu, se on ensin tappanut kaikki. Jos sun pakoon isä on seurannut sitä sinne metsään ja sitten se on tappanut sen isän siellä metsässä. Niin, no, voihan toikin teoria kyllä toimii. Mutta sun pitäisi olla täysin samalla hetkellä kaupassa. Ne on todista. Niin, on, niin, no, mutta ei tohon aikaa, 29, niin ei siellä on mitään kameroita eikä muuta, niin kuin kauppa tarkkaan todistaa mistään. Tuo. Oliko se oikeasti no, just, toisaalta... just muualla hetkellä kaupassa? Toisaalta voi... toi on... teoria kyllä voisi toimia. Se olisi voinut tappaa kaikki, sitten lähteä sinne kauppaan. Ja sitten ootellaan vaan siellä kaupassa tarpeeksi kauan, että poliisit ehkä löytää paikalle. Tai sitten just, että mennä sinne kauppaan ja pyörii siellä niin, että kaikki varmasti näkee sut. Sitten menee takaisin kotiin ja oh my god, kaikki kuollut. Ja sitten soittaa poliisit paikalle. Ihan Ni Niin en, mä en usko, että tohon aikaan pystyttiin kauhean tarkkaan kuolin tai kuolin aikaa määrittelemään. Ja sitten jos on selkeästi näkyvillä se, että ne on vaikka ammuttu, niin ei varmaan edes mietitä tarkemmin. Niin, totta. Ei, ei tehdä ehkä ruumiin avauksia, eikä Ma, semmoista. Niin kuin tosi niin ku mystistä. Kyllä. Mutta niin. tavallaan toi teoria voisi pitää paikkansa ja tosiaan mm -hmm. just tohon aikaa Niin mikään ihme, mutta oli se kumpi tahansa niin ihan hirveetä. Todellakin. Ja, ja jos ajatellaan, että se isä oikeasti teki kaiken niin aika kauhealta tuolle Arturille jäädä ainoana henkiin siitä. Kyllä. Mutta jos toiset pitää paikkansa toi huhu, että, että isä olisi pelehtynyt sen vanhimman tyttären kanssa, niin voihan sekin olla, että tyyliin sillä on riittänyt ajatus siitä, että se voi olla raskaana tyyliin, että sillä ei ole vaikka kuukautiset alkanut. Joo, tai sitten, niin, niin totta. tuon ja... ajan taas tutkimuksilla välttämättä voisi sanoa, että jos on tosi alkupäässä se raskaus, että Kyllä. onko se alkanut. totta. Ja jos niin kun... Tota, se Arthur on saanutkin selville koko tuon mm. jutun, mutta sitten se ei halunnut tuottaa mitään häpeää sille perheelle. Mutta mut siis niinku silleen just, että, että se isä on niinku sen tyttären kanssa. Sitten se Arthur on saanut jotenkin tietää sen asian. Ja jotenkin halusi tai silleen kostaa, että ei kukaan muu kärsisi tästä asiasta ja hän vain tietää. Ja kaikki Ai, ja sitten se tappoi kaikki. Niin, tavallaan siksi, että, että, sitten tavallaan se, että jos se isä joutuisi vankilaan tai jotain, niin sitten se loppuperhe joutuisi häpeään, joka niin voi olla niinku silleen huhujen aihe, koska kaikkihan puhuu keskenään siis tosi paljon. mutta mm. niin. jotenkin toi kuulostaa mm. vähän turhaan. On se vähän kaukaa, kaukaa haetu, mutta siis se, että koskaan ei tiedä. Niin, ennemmin toisinpäin voisi olla, että se Charlie, tai siis se Arthur onkin pelehtinyt se siskonsa kanssa. Niin, no toikin ja puhalla. sitten se on tappanut kaikki. Että ja se isä on tuli. saanut vaikka tietää. Niin, ja siis kuitenkin se häpeä on ollut, joten ei se voi olla se, mm. niin, koska... Mi, mi. Mutta eipä voi tietää, kun ei ole ollut paikalla, että mitä siellä oikeasti on tapahtunut. Mutta. Kyllä, ihan hirveätä joka tapauksessa. Arttu joutuu elämään sen kanssa, oli asia päin tahansa. Mm. Ja siis valitettavaa on, jos se joutuu ihan oikeasti elämään sen kanssa, että se on menettänyt koko perheensä, eikä se ole ollut sun syy. Joten aivan hirveä. Mä aika... rakastan ja mun paljon... perhettä niin paljon sukua, että tuntuu niin oikeasti siis niin sydämessä asti. Mm, mm. Kun voi vaan tuntua, se kirpasee tosi pahasti koko, koko, kehossa, aina kun kuulee jonkun tuommoisen. Kyllä. Huh. Joo, no sulla on lupausten mukaan vähän kevyempää. Okei, okei, okei. No niin, no niin mennään kankaan päähän. Tämä on vähän mm -hmm. tämmöinen kevyempi, mutta silti... Niin kuin... No joo. Tämä ratti rattijuoppo toimi joulupukin kuskina. Sitten se, joulupukki yleensä menee poroilla tai ratellaan tai... Se oli vähän niin kuin tai... punakuono ja se oli sitä punaakin hommaa. Mä ajattelin valmiiksi. vaan, ajattelin, ajattelin, vaan just, että onko se niin kuin... Tota... No, sen tämä rattijuoppo ei ollut se pukki. Pukki mm -hmm. Mutta se, että onko se Petteri vetänyt jotain? Niin. Onko Petteri vetänyt vähän? Kyllä, sen takia se on punainen kuono. No niin, tämä on niin kuin 2010. Joulupukin matka tyssäsi alkuunsa, kun poliisit puhaltivat pukin apuna toimineen kuljettajan. Ja poliisi pysäytti joulupukin matkan kankaanpään keskustassa satakunnassa aattoiltana, kun pukin kuski paljastui rattijuopoksi. Noniin. Kuljettaja epäillä torkeasta rattiopimuksesta ja pukkia kulkuneuvon luovuttamisesta juopuneelle. Voi pukki. Pukki kuskeinen ei ehtinyt aiheuttaa vahinkoa muille on tienkäyttäjille. Onneksi. onneksi. Mutta mua vaan naurattaa toi, että mä koko ajan ahteen, että se on joku punakuono ja vetänyt ihan pienet, mm -hmm. vähän liian maitoa. Vähän, vähän vanhaa maitoa. Joo. Sillä, se on um... vanhentuneita omenoita. Kyllä, ihan pikkasen käyneitä omenoita. Niin, tuota, niin. Et, se pukki on ollut ihan niin kuin Petteri menee ihan semmoista niin laidasta laitaa, niin pukki on vaan mennyt. Mutta joulupukki ei mennyt nyt ihan silleen hyvin. Ehkä se sai mm -hmm. kyllä ne hommat hoituneeksi ehkä jotenkin. Ehkä. Koska no, se, että jos se on sit keikalla, sitä... niin sitten ne lapset. Niin, ajattelen, jos sä oot, oot tosiaan niin joulupukin tota, duunissa ja ja sitten täytyy soittaa siihen perheeseen, joka on tilannut sut, että sori, mä en pääse tulemaan, kun tuota, Petteri on tuota, pidätetty just. Niin just, Petteri on säikäsi käsiraudoissa. on pidätetty rattijuopumuksesta, niin mä en nyt pääse paikalle, että jakakaa lahjat keskenään. Niin, itse mulla ei oikein ole, tai niin kuin, että, että, jos ne ja lahjat on jossain, niin mulla olisi tässä, jos se olisi niin kuin avain sillä pukilla, johonkin varasto. ei sillä kyllä voi olla, miksi niillä olisi? Niin yleensähän ne on, on. sillain, että ne lahjat on siellä kotona. Jossain Se, ne on ja sitten... Kukki saa ne lahjat siinä ovella tai jotain. Mm. Joo. en niitä just... lapsia aina huijota kovasti. Niin jos tätä kuuntelee nyt pienet lapset, niin A, miksi te kuuntelette tätä, tämä ei ole teille sopiva ja B, me emme nyt kyseenalaista joulupukin olemassaoloa. Tämä nyt on vaan tämmöistä, että joulupu siis... pukeutuu joulupukiksi ihan muuten vaan bisnesmielessä. Joulupukki tarvii apureita. Kyllä, koska joulupukki on olemassa jossa, mutta kun se ei kerkee kaikkialle, niin se, ehkä sitten, se on ehkä se pääbossi. Kyllä. Mutta joo, joulupukki on olemassa, asuu korvatunturilla, mutta ne, jotka niin kuin näyttää täällä joulupukelta, niin ne ei oikein silleen... Ne auttaa sitä. Ne auttavat. Joo. Ja miksi tätä katto kuuntelis pienet lapset? No sitä mä juuri tarkoitin. Tämä <laughs> saattoi olla pientä sarkasmia. Niin mä, mä tiedän sen, mutta sitten mä rupesin yhtäkkiä niin kuin vaihdoita siihen, että tätä kuuntelisi joku pieni lapsi. No, niin. niin, sitä sit... mä juuri sanoin, että menkää pois että ei kuulu. Häipykää meidän varavalta. Pienten lasten varvelta. kuunnella, tämä ei ole sopivaa kuunneltavaa pienille lapsille. Ei todellakaan. Tässä kannattaa laittaa tähän jakson nimeen, että ei sopiva pienille lapsille. Joo, älä näytä. Älä kuuntele ja pienten lasten läsnäolossa. Niin. Sisältää spoilereita. <laughs> niin joo. <laughs> Spoiler alert. Oh <laughs> Apoa. Okei. Okay. Ah. No semmonen. Käänninen punakuono siinä. Tai käänninen punakuono. Että Petteri on vetänyt... No, mutta onneksi ne ei sattunut kenellekään mitään. Onneksi, se hyvä. siis onneksi ei niin keritty, että se on niin kuin ihan alkumetreissä, mutta... Tota... Silti jotenkin, miksi mm. sä olet mennyt antamaan... miksi sä niin kuin otat vastaan kyydin rattiopolta? Niin. No joo. Toi Hyvä, että jäivät kiinni. Sanon niin. Näin. Ihme kaksikko. Okei. No, mulla olisi vielä yksi juttu sitten. Mm. Tämä on vähän kevyempi noihin mun edelliseen verrattuna, mutta ei tämäkään nyt mikään juttu ehkä ole. En tiedä. Otsikko on nimeltään Vaarallinen joulukoriste. Oho. Joo. Pohjois-Karoliina, Oosion 2013. 44-vuotias nainen ei halunnut viettää joulupyhiä ilman olusia ei tietenkään. Ei. Helen Williams menetti totaalisesti hermonsa, kun hänen aviomiehensä palasi kotiin kaupasta ilman kaljaa. Oi, oi. Williams pieksi ja puukotti miestään, sillä kaupat olivat menneet kiinni jouluaattona, tarkoittain että kaljaa ei ollut lainkaan. Hyökkäyksen uhri löytyi lattialta oman verensä peitossa ja Williams vain selitti, että mies on kaatunut oravaan. Jaha. Joo. Seriffin kysellessä Heleniltä, miksi hän myös oli tämän miehensä veressä. Tämän jälkeen tarina saakin vähän lisää kontekstia, sillä mies avasi suunsa ja kertoi, kuinka hänen vaimonsa oli hyökännyt hänen kimppuunsa, kun hän ei ollut tuonut kaupasta kaljaa kotiin. Heleniä syytetään nyt kotiväkivallasta miehensä puukottamisesta olkapäähän ja rintaan keraamisella oravalla. Tarkkaa syytä siitä, miksi orava juuri valittiin väkivallan tekovälineeksi, ei ole tiedossa. Aha. Eli siis, Rova ei kaljaa, niin se on napannut ensimmäisen terävän esineen, mitä se on löytänyt, ja alkanut hakkaa sillä sitä miestä. Oh. Ja se nyt sattuu olla kerääminen orava. Mutta siis se justiinsa, että niin kun sun ensimmäinen on ensimmäinen asia, sä et voi selittää mitään muuta kuin sen, että se kaatuu oravaan. Niin, että sä selität, että no se kaatui siihen oravaan. Meillä oli vähän riitaa, ja sitten se kaatui, ja kaatui suoraan tuon oravan päälle ja se vaan nyt sattui sitten puukottaa moneen kertaan sitä se orava siinä kaatuessa. Kerrankin näin päin, että vaimo on se pahoinpitelijä niin eikä kun... mies. Ja, ja nyt tässä, tässä nyt honesti. ei kukaan kuollu onneksi, vaan, vaan tosiaan tämmöinen orava hyökkäys tapahtuu. Orava hyökkäys. Niin, kuinka usein sä käytät keraamista oravaa aseena? <laughs> Mutta ehkä just jouluna, kun ei ole kaljaa. Totta. Ja kuin pientä oravaa. <laughs> tämä! Oh my god, <laughs> tämä. Sehän on se on, niin kuin... <laughs> on kyllä sä tiedät sen, kun sä et saanut ruokaa kuin äkäiseksi. Sä tuut, niin kannattaa siinä vaiheessa pistää kaikki oravat piiloon. Joo, kaikki oravat siis, niin, siis kaikkialta sun kodistasi piiloon. Joo, niin, Jos sä tiedät, että sulla on nälkä tulossa, sä et saa vähän aikaa ruokaa. Ja siis, okei, multa on sitten ottaa tänään oravat. Onneksi meillä ei ole oraviivis. No, no oi, tänään kyllä Sinun niin on niin vain noita tonttuja, mutta onneksi niissä on pehmeä hattu. millä <laughs> ei pysty puukottaa ketään. <laughs> no, ei. Enkä olisi halunnut. No mutta, Siis okei. Okay. Ne okei. Ne, ne, okay. no, hyvä, että et sattunut ketään. Siis no, sille, sa sattu, mutta siis kukaan ei, kukaan, kukaan, ei, kuollut. Joo. Mutta se on silleen, että sä makaat ensin veressä, sun omassa veressä. Sitten yhtäkkiä, kun poliisit on siellä, sitten sille toinen yrittää selittää kauheasti jostain on orava kaatumista. Sitten saa sit, sä, sä sille ei helvetti. Sitten sä nouset sieltä. sieltä. No, ei se, tiedätkö, se oikeasti tietää se oikeesti meni. kaikki sille. Okei. Mies mm. <laughs> Sillä ei sulkkaan kuollut. <laughs> okay, niin, no. no, ehkä se on jo siinä vaiheessa, kun sitä naista on kuulusteltu, se mieskin on nostettu ylös, että et ehkä jätetty makaa, vaan se on vaan se, kah perkele, äijällä on orava selässä, siinähän se nyt makkoilee. No jutellaanpas tälle vaimolle nyt, mitä täällä oikein tapahtuu? Ja se äijä vaan, oi oi ole nyt hiljaa, meillä on juttu kesken tuon rouvan kanssa. <coughs> niin sun rouvasta nyt puhuu Sitten tässä. kun selitykset on selityksetön huonoissa se anteeksi kuulkaa, kun minä voisin kertoa, että miten tämä orava tähän selkään joutui. <coughs> Oh my god. Siis mun teoriat on niin siis voivat käydä kyllä, niin kyllä. näin. Kyllä näinhän se varmaan meni. Mä oon viime aikoin katsonut liikaa herkulla poirottiin ja mä oon tää silleen, että et mä, mä, mä en tiedä, nämä mitä tapahtuu. Ah, niin nyt vasta. Nyt on, mitse. miten, no. <miten> sinä ymmärrät? <laughs> All right, se oli Okei. Okay. Semmoinen koristeen kohtalo. Koristeen kohtalo. Mutta tiedätkö, mitä Jyväskylässä on tapahtunut? No en kyllä. No tääkin on 2010. <laughs> Joo. Hän vaan yli tästä. Kaksi miestä kävi pizzavarkaissa Jyväskylän Oho. keskustassa sijaitsevassa pizzeriassa jouluaaton ja joulupäivän Aijata välisenä. Pizzaa. pizzaa. Saatua ruokatilauksen, miehet poistuivat ravintolasta maksamatta tilausta. No. Pizzoja lisäksi kaksikon mukaan lähtivät lautaset, haarukat ja veitkät. Miksi se pölli teki? Eikö sulla ole niinku rahaa? Siis Ikeahan ei ole kallis sinänsä, että voisit käydä sieltäkin. Sieltäkin saa eurolla noita lautasia. Että tota, sä oot vaan niinku pöllinyt kaikki lautaset ja haarukat, mitä löydät ja lähtenyt. Ja, siis menee. Oliko alkoholilla osuutta? Ei ke tarina ei ke. Eläkin toi kuulostaa just siltä. Jos ne on, niin kun, se syötte pizzat ja sitten vaan pakkaatte lautaset ja haarukat ja veitset mukaan ja lähette meniin. <hysy> se vaikuttaa just niin humalaiselta touhulta kuin voi olla. Pizzeria on vakavirikas. <hysy> <hysy> Oikeesti. Niin ei siinä, jos ne nyt vähän pizzaa ottaa ilmaisen, mutta pirkulekku vei astiatkin mennessä perkele, kun niitä nyt olisi tarvinnut. Mm. No toisaalta, jos ne olisi kalliita asti, niin kyllä vähän ärsyttäisi. Niin, toisaalta tuskin on. Eikä se ole kiva, mutta siis jotenkin silleen, että mitä sä päätät niin ensimmäisenä? Sä et vie niin mitään, sä et lähde niin kuin, ryöstää niitä mitään kassaa. Niin. Et mitä? Sä päätät tuolleen lautaset arvot ja tämmöiset. Mä veikkaan, että ne oli joko humalassa tai aineiden vallassa ja ne vaan hylmöili. Se on niin mitään Noin. järkeä, tuossa touhussa ei ollut. No ei ihmisten touhussa on selvipäkään mitään järkeä. Niin. No, Näin se on vaan kuningasidean. Niin. Mitä kuningas. jos? <laughs> Mitäpä jos? <laughs> Mä sain tämmöisen hyvän, tosi tosi hyvän idean. Joo, no semmoinen... toi oli mukava kevennys tähän. Tää oli hyvä kevennys tähän. Joo. Huhu. No mutta, Kiitos, että jaksoit kuunnella tämän jakson. Kyllä, tosi paljon kiitoksia. Ja mä itse asiassa tänään luin öö, johonkin, mihin meidät oli Instagramissa täkätty. Ja kun mm. nyt on näitä, että kuunneluin juttu, mitä se Spotify nyt ehdottelee siellä, niin Joo. ilmeisesti jollain Spotify oli rapet. ollut... Kyllä, niin oli ollut kuunnelluimpia podcasteita. Niin siis, mikä se sanotaan? Silleen, että kun hänellä oli niin kuin se podcasti, mitä se kuuntelee, tai jos mitä mä selitän, Podcastia kun kuuntelee ihmiset, näin. Ja sitten siellä tulee se, että mitä on kuunnellut eniten. Mm. Niin meitä oltiin kuunnellut eniten, näin. <tzee> joo, todella mahtavaa. Me siis, ja käsittääkseni siis se toimii niin, että se on kaikkea, mitä se on kuunnellut Spotifysta. Niin. Niin me ollaan oltu siinä ensimmäisenä. <tzee> niin, Et, iso en kiitos, aivan mahtavaa. Kyllä, ja se on tota, tosi iso juttu meille. Oli se siellä y yksi ihminen, joka tällaisen... Niin kuin tai jo, joka kautta tulee, tai siis muutenkin, kun te kuuntelette, niin iso kiitos, mutta se tulee jotenkin silleen, että sä oot jotenkin vielä, mua tuli niin hirveän hyvä fiilis siitä, että se pelasti ne. kyllä mun päivää tosi paljon. Se, Ehdottomasti. Se tieto tästä, ja ihanaa, kun kuuntelette siis, ja kiitos meidän Patreon-tukijoille. sana löytyy Instagramista ihania runokokoelmia, ja Google e-kirjana Sielumaisemat 1 ja Sielumaisemat 2, jotka ottamassa hautuu. Kyllä, kiitos myös TM. Ja käykää ottamassa myös haltuun meidän uudet pipot. Kyllä, sinne tulee myös muita tuotteita tässä joulua, joulukuun aikana, mutta tällä hetkellä siellä on pipot, jotka lämmittää teidän korvia. autopää mm. ja aidot, aidosti outo ja outo niin, Joo. <laughs> niin käykää lipastamassa huippuhyvät pipot ta vielä jouluksi sieltä Kyllä, koko oi. perheelle. Niin. Kyllä. Koko Joo, ja linkki sinne pipokauppaa löytyy siis meidän Instagramin profiilista. Kyllä. Kiitos, kun kuunnella tämän ja me kiitos. palataan sitten ensi jaksossa. Hei hei. Heippa! Nyt kerromme lisää, miten voit tukea meitä. Pakko ei ole näin tehdä, mutta kiitos, jos jaksat tukea meitä. Kiitos. Mene patreon.com kautta aidotoudot. Sieltä löydät kolme eri tasoa, joista valita. Jokaisella tasolla on sinulle erilaisia hyötyjä. Kaikki Patreon-tuotot käytetään podcastin kehittämiseen ja sisällön tuottamiseen.